historian alkanut jo menetetyn Karjalan alueella 30-luvulla isoisä. Heillä oli siellä raamisaha. Raamisaha siellä ja sitten kun toveri vapautti Karjalan sieltä, niin siirryttiin tänne Hämeeseen ja jatkettiin sirkkelisahalla. Ja mä oon aloittanut 88 sahaamisen ja tässä Hämeenlinnan alueella pääsääntöisesti ja Tammisaari on etelässä kaurimainen paikka ja Juupajoki sellaisellakin sektorilla. Eli tää on nyt 89 mallin sirkkelisaha muutena ostettu ja todellakin siirrettävällä sahalla. Paikan päälle mennään sahaamaan. Voitte tulla tähän rotattorin lähettyville seuraamaan pinkkäsirkkeli sahausta. Ennen tarvittiin sahuri, sitten tarvittiin perämies ja sitten tarvittiin lautojen vastaanottaja, tarvittiin myöskin losojen kerääjä ja sahan kutteri, eli se puru sitten piti heittää joko lieksalla tai luomalla eteenpäin. Eli se yksi pinkkäsirkkeli saattoi työllistää useamman miehen. Ja niin kuin kerroin tuossa, niin aidot ne vanha-ajan kenttäsirkkelit, niin niitä tosiaan pyöritettiin joko raktorilla tai paikallismoottorilla siivapyörien ja remmien avulla.